videofilmaa nyt. Tässä mennään Kivennavalta nyt, joka on ihana matkailupiste, majoituspiste, Kaija ja Martin rakentama lomakohde, niin mennään kohti Muuruveden keskustaa, joka oli ennen vanhaa ja elin. Siellä on pikku Päijä takana, iso Päijä, josta Kaija saa keittiönsä kalat Eeron esille. Käy tuolta pyytämässä, jonne se äskenkin lähti tuossa Henkan Kaijan pojanpoikien kanssa, Henkan poikien kanssa kalalle. Ja on Haukiniemen tila tuossa tuon selän toisella puolella, mikä meidät johdatteli näihin maisemiin aikanaan 90-luvun puolivälissä, kun Haukiniemen tilan emäntänä oli Kaija Heikkinen, joka oli mun hyvän jyväskyläläisen kaverin Mikko Koistisen sisar. Mikko aina sanoi, että menen käymään siellä joskus, jos käyt siellä Juankosken maisemissa, Muuruveden maisemissa. Siellä on semmoinen pikkuinen talo, jossa on aika iso leivinuuni ja iloinen emäntä. Ja niin mä kerran sitten menin. Talo on oikein iso kartano, koska Kaijan miehen Pekan isä isoisä oli aikana P.V.J. Heikkinen, joka yhdessä Alkion kanssa perusti aikanaan maalaisliiton eli keskustapuolueen. Ja hänestä tuli sittemmin ministeri ja pitkäaikainen kuopiolainen maaherra ja hän vaikutti täällä monella tavalla ja perusti ison tilan ja isiensä maille, jotka olivat tulleet Nurmeksesta tänne, Heikkiset. Ja silloin täällä sitten on oltu enemmän tai vähempi, varsinkin kun lapset oli pieniä, ne tykkäs olla eläinten kanssa ja uida ja saunua. Edward ja Matsku. Tässä on välillä hiekkatietä pätkä, mutta nääkin tiet täällä on aika hyviä nykyään, ne on suurin osa jo päällä. Ei justiin tätä. Sielläkin näkyy kohta järvi täällä. Tämä on Ylä-Savo ja Pohjois-Karjala. Täällä on järviä koko ajan. Isompia ja pienempiä. Suurimmat on tietysti Kallavesi ja Pielinen. Pielinen, jonka maisemimme Kolille nyt ollaan matkalla. Tästä on 100 kilometriä.